Iltaa arvoisat matkustajat. Tässä teille esittäytyy jälleen kerran Martti Pekan poika ja Pekka Martin poika. Tervetuloa viihtymään seuraamme Pohjanmaan ralliin ja toivottavasti tulette viihtymään seurassa. Älä rakas Pekka vain sammuta tätä romua tähän. 10. Ja Pohjanmaan ralli EK1 lähtee tästä. 1, 2, 3, 4, 5. Hala! Hyvä lähtö tuli siitä, on vain kierroksia vai moottoriin. Ja sitten mennään sitten suoraan. Noin, hienosti menee. Ja suorapäästä lähtee tuonne ylämäkehen. Pidä uras vaan nyt nämä romut sitten. Ja siitä lähtee ylämäkehen loivaa oikeaa. Ja siitä katsotaan vähän mihinkä lähtee. Ja sitten menee ylitte vaan. Ja okei, nyt on tiukempi. Kääntää lisää. Kääntää tiukka. Noin, hyvä. Aurinko paistaa suoraan silmiin. Käännä vaan lisää oikealle, hyvä. Ja siitä lähtee tiukempi vasen perähän. Tiukka on. Kakkonen. Ja veto päälle vaan. Noin. Hyvä. Ja sitten mennään tämmöistä vauhtisuoraa tästä näin. Mennään vaan. Suoraan mennään. Anna mennä vaan. Ja sitten on pölyä. Joo, suoraan siitä. Hyvä. Ja anna mennä vaan. Anna mennä vain suoraan. Kartaani vähän täristää. Ja vasen lähtee siitä. Loivalta näyttää. Kääntää vähän lisää, Hiessa sitten mielestäni menee. Ja nyt siitä tiukempi oikea. Käänny sinne vaan. Joo. Ja nyt ei sitten. Hei, tiukka vasen. Käännä. Noin. Ja sitten siitä. Loivana menee. Ja sitten. Suoraan näyttäisi menevän. Kyllä tää täytyy mennä suoraan, kun tämmönen junaraudan varressa. Sitten nyt vain sitten suunnista. Sitten tiukempi vasen. Lähtee kääntää sinne vähän enemmän. Ja aukee hanaa. Noin ja nypy nyt siitä niin. Ja sitten lähtee siitä oikeaa. Ei oo mikään erikoinen. Sitten vaan. Hyvä. Ja sitten viedään sitten vasenta. Aukee. Anna mennä vaan. Kaasupohjasta tuli suora päähän. Nämä tästä suoraksi. Ja sitten viedään vasenta. Suorapäässä lähtee vasenta, anna mennä vaan vielä. Ja nyt jarrulle. Ja aukee, hana. Ja sitten viedään siitä niin suoraksi vielä nämä tästä. Ja siitä kääntää oikeaa. Ei oo mikään erikoinen muuta kuin sinne vaan käännä vain tänne sisälle. Nyt ei näe kyllä yhtään mitään. Ja sitten, hyvä, anna mennä vaan, mä en näe kyllä mitään. Joo, sinne kääntää. Hyvä kun. Noin. Pelasti tuo meidän tuo aurinko. Ja sitten viedään täällä näin oikeaan. Anna mennä vaan sieltä. Ja sitten nyppy ja nypyn jälkeen lähtee oikea. Ei oo mikään erikoinen. Menee. Hyvä. Ja sitten viedään sieltä niin nypyritte. Ja siitä lähtee vasen ja heti oikea. On tiukempi vähän tämä. No niin, anna mennä siitä, hyvä. Noin, ja sitten tiukka vasen. Siitä niin, käännä, hyvä. Noin, ja sitten viedään siitä, loivana lähtee se vasen. Joo, tiukempi, tippusiimo ohjaa. Kääntää, hyvä. Ja sitten viedään sieltä, ja nyt on, joo, hyvä. Sieltä johonkin lähtee vasen siitä, tiukka. Käännä sinne, käännä. Hienosti, hyvä. Sitten mennään täältä suoraan. Hyvä. Ja siinä on vähän tippunut pelko 90. Ja käännä sitten. Käännä. Ja veto. Ja sitten viedään täältä näin. Siellä on joku mennyt pihalle. Ja sitten täällä lähtee tiukempi. Joo, anteeksi, ei mitään. Ja vasenta viedään sitten. Menee. Ja tiukempi vasen, tiukka vasen. Käännä. Hana. Yes. Sä teit sen, anna mennä. Tää on rockia. Näin vedetään. Hyvä Pekka. Nyt on ranteet auki. Ja sitten vedetään sieltä loivapäässä. Suorapäässä on verta oikea. Loiva lähtee. Loivana menee. Ja vasen siitä. Ja heti oikea perähän. Oikea siitä loivana menee. Ja vasen. Ja siitä 90 vasen. Täältä.
noin. Ei mitään. Tää on kun rockia. Näin rokataan. Vetäkää, vetäkää. Näin. Mene. Ja nyt tiukempi vähän tästä. Käännä vain sisälle. Hyvä. Noin. Ja sitten vertähän täältä näin loivalla oikeaa. Anna mene vaan. Käännä siitä vain. Noin, hyvä. Noin. Ja sitten vertää täältä vasenta. Noin. Ja nyt tuodaan tästä vasenta. Tässä on nevanpään paikka. Käännä vain sitten vähän enemmän. Käännä vain sitten sisällä vaan. Hyvä, noin. Ja sitten viedään täältä loivana, lähtee vasen aukee se. Ja siitä oikeaa. Anna mennä vaan. Käännä vain sitten. Hyvä, noin. Ja sitten viedään täältä näin. Lisää ja suorapäistä vasen. Tää on vähän tiukempi. Käännä sinne sisällä vaan. Hyvä. Ja on vähän tiukempi kanssa. Anna mennä sinne sisällä vaan pyörä. Noin. Ja sitten vasenta viedään täältä näin. Anna mennä vaan. Käännä. Veto päälle. Ja sitten vasenta viedään siitä. Kääntää tiukempaa lisää sisällä pyörää vaan. Hyvä. Ja sitten viedään siitä loivana oikea lähtee siitä. Anna mennä vielä. Hyvä. Ja sitten oikea sitten kääntää lisää. Anna mennä vaan Pekka. Meni liian se pykälä. Ja sitten loivana sitten viedään oikea. Menee kaasu pois. Ja ennakkomaali tulee siitä. Anna mennä vaan vielä. Kaasumaali pois. Noin. Hyvä. Jes. Se tuli hienosti. Oli pikkuusen katkolla. Niin. Kyllä tultiin sitten niin oikein kunnolla siihen. 10. Ja Pohjanmaan ralli EK2 lähtee tästä. 5, 4, 3, 2, 1. Hana! Ja nyppy lähtee siitä, sitten aina mennään nyppyvierossa täys siitä. Ja nyppy lähtee, on kolli putkatus merkki. Ja siitä lähtee oikeaa. Kääntää sitten täältä näin. Se menee, anteeksi. Ja sieltä päästä lähtee oikeaa. Ja se on tiukempi. Tää on tiukempi. Käännä sinne vain, noin. Anna mennä vaan vielä. Siitä tiukempi vasen. Pehkeen tulee kulmaan, heppa kaasua, noin. Hyvä. Ja sitten viedään täältä näin. Ja sitten viedään vasenta. Kääntää tiukempi. Anna mennä vaan nyt. Äläkäs, noin. Ja sitten viedään täältä näin. Ja oikea menee siitä. Anna mennä vaan. Hyvä. Ja sitten tästä viedään vasenta. Vasen on tiukkaan. Käännä sinne vaan, noin. Ja suorapäistä lähtee taas sama. Ja menee oikea. Anna mennä vaan nyt. Hyvä. Ja sitten vasenta tästä näin. Anna mennä vaan. Mene Pekka. Hyvä. Sinne vaan. Ja sitten viedään täällä näin loivana vasen. Ja lähtee loivana oikea siitä. Ei oo mikään erikoinen. Mene. Ja suorapäistä lähtee. Nyt sitten lähtee siitä tiukempi oikea. Nyt on tiukka. Kääntää sinne lisää. Kääntää. Hyvä. Käännä. Pyörii. Älä mene pöpörölle. Sisälle vain pyörää. Hyvä. Ja sitten viedään siitä niin oikaa. Anna mennä vaan. Loivana menee. Ja mettärannasta lähtee oikea tiukka. Se nousee ylähän tiukasti tuonne. Käännä sitten. Ja sisällä vain perä pyörää. Ja nyppy. Ja sieltä anna mennä vähän sieltä. Ja heti vasen täältä lähtee. Täällä on yleisö. Käännä sisälle. Vaan pyörää sisälle vaan, ettei mene pöpörölle. Sisälle pyörää vaan. Ja käännä tänne. Ja sisälle pyörää. Ja veto päälle. Kaasua. Ja sitten viedään täältä näin. Suoraan menee vielä. Ja sitten viedään tuolla löy lähtee. Valtion kessut on oikea. Anna mennä vaan vielä. Noin. Ja sitten tästä näin. Tiukempi. Ja sitten heti sieltä vasen perähän. Parantaa betonia. Ja siitä käännä sitten. Sisälle pyörään. Hyvä. Ja sitten viedään. Sieltä viedään loivalla oikeaa. Kaasu pois vai suoraksi tämä tästä näin. Anna mennä vaan suoraksi. Hyvä. Vasen 90. Käännä sinne niin. Varoita betonia. Hyvä. Ja vetoja päälle vaan. Ja sitten viedään täältä näin. Oikea. Menee siitä hienosti. Ja kääntää vasenta. Kääntää tiukkaan. Pyörä noin. Täällä ei tulla mitään maailmanmestariksi. Tää on nyt niin pöperillä ja paskalla tämä keli, että oi, hienosti menee. Ja vasen siitä loivana ylitte. Ja oikea siitä menee loivana. Ja vasen samanlainen. Menee. Ja sitten vasen siitä menee samallaan. Käännä, se on tiukempi. Käännä sinne uraan pyörää nyt. Uraan vai pidä pyörää. Ja sitten viedään siitä oikeaa. Käännä vain sisälle. Noin. Ja sitten vanaa hanaa siitä. Vanaa hanaa. Ja sitten
sitten viedään vasenta, kääntää sitten, kääntää ja suoraan vähän ja kolmonen pesähän. Noin, anna vaan vielä, anna vielä. Siitä niin ylitte vaan, yli vaan. Ja sitten viedään täältä näin ylitte ja siltä tulee sieltä oikea tulee sitten, se yli menee, hyvä. Ja sitten viedään sieltä vasenta. Ylitse suoraksi vaan tästä nämä näin. Ja vasen tulee siitä, loivana menee, hyvä. Ja sitten anna mennä vaan suoraan, nyt menee nelonen, kaasu pois. Noin, justiin, lasinpyyhkeet lakas toimimasta. Ja loiva vasen menee siitä. Odotetaan varovasti, kääntää sinne vähän lisää, noin. Kääntää sinne vasenta, hyvä. Noin, ja sitten viedään siitä oikeaa, hyvä Pekka. Ja sitten vasenta siitä, niin hyvä. 2-1, Hana! Jopa kakkonen vaan. Ja käännä sen sisälle Pellistä, noin. Ja sitten siitä vaan, ja kääntää oikeaa. Ei oo mikään erikoinen, menee, hyvä. Joo, kyllä. Ja siitä menee ylämäkehen, lähtee siitä loivana. Käännä sisälle vaan, hyvä, noin. Ja vasenta siitä perähän, menee siitä ylitte täys. Siitä viedään, noin hienosti menee, hyvä. Ja kääntää siitä vasenta, noin. Ja loivana viedään oikeaa siitä, noin, hyvä. Laitetaan vain rauhallisesti nimen päästä, niin. Ja sitten siitä ylitte, noin. Ja sieltä lähtee loivan oikea. Ja vasen lähtee alhaalta sieltä perähän. Se on vähän tiukempi. Sinne vaan sisälle, hyvä. Ja sitten viedään täältä oikeaa. Noin. Ja ylämäkeen lähtee vasenta. Vähän on tiukempi sieltä, niin. Noin. Ja veto päälle siitä. Siitä lähtee loivana oikea, ei oo mikään erikoinen, menee. Ja siitä vähän kirraa, noin. Ja siitä, noin, hyvä. Ja nyppy siitä täys, ja oikea lähtee perähän. Noin. Ja sitten siitä viedään vasenta. Kääntää sinne, noin. Sitten menee nyppy. Anna mennä vaan. Se heittää vaan vähän oikealle. Käännä vaan oikealle. Sano mennä vaan ylitte vaan. Hyvä. Ja täältä viedään. Vasen lähtee siitä. Vähän kirjempi se on, mutta menee se siitä. Vaan pyörän sisälle. Noin. Ja ylitte. Ylitäys. Jatkaa loivana vasenta siitä. Noin. Anna mennä vaan. Ja loivana vasenta jatkaa siitä. Anna mennä vaan. Menee. Siitä lähtee loivana oikea. Menee siitä. Ei oo mikään, menee siitä sekin vielä. Tää on tiukempi täällä. Takaisinpäin. Joo, ja Hana. Ja sitten täällä tulee tiukka oikea. Vasen ja oikea perähän, pikkihiiri pätkää, ja sitten vain rauhassa tästä ne mennään, ja vasenta. Ja noin, siitä tulee ensimmäinen merkki, siitä on, anna mennä vaan vielä.